Joo, se olisi hyvää huomenta kaikille. Keskiviikkoa pukkaa. Hyvää huomenta vaan kaikille. Mä katson tästä puhelimesta yhden jutun. Venatkaas nyt hetki, kun täytyy katsoa tästä puhelimesta yksi juttu. Mä olin just ilottamassa tuossa kahvia. Kaikki on täällä 5/5. Tuossa, no, 130, no, verenpainen mittaukset meni nyt miten meni. 130 oli verenpaine. Yläpaine oli 130, mutta toi alapaine onneksi oli tuossa 85, alapaine 2x85 ja syke oli 56 ja 55 oli syke ja yläpaine 130. Nyt se ei mennyt tonne alle 103, yli alle 130. Sinne 126 tai 127 tai 123 sinne paikkeen. Sinne se ei mennyt. Joo, ja tossa oli justi uutisissa, että jännä, että koululaiset ei tykkää kasvisruuasta. Kouluista poistetaan yli 100 kasvisruokaa, kun kasvisruoka ei maistu. Mikä siinä, että kasvisruoka ei maistu? Kyllä mä olisin vaan innoissani, jos olisi kasvisvaihtoehtoa, mutta nykynuorille ei kasvisruoka maistu. En tiedä mikä siinä, että nykynuorille ei kasvikset ei maistu. Se on sääli, että... Sitten siinä oli se, joka koulun keittäjä, kun siinä oli, joka sanoi, että... Se sanoi se koulun keittäjä siinä haastattelussa, että haistatellaan, eikä edes viittitä maistaa ruokaa, kun tiedetään, että se ei maistu. Niin haistatellaan siitä, että onpas niin kuin toi koulun kasvisruoka heikkoa. Kai ne tilaa sitten koululle pizzat niille oppilaille. Sitten kai ne oppilaat jonkun pizzat saa sitten, mikä maistuu niin, että lähtee. Jos ei kasvisruoka maistuu, niin kyllä sitten pitää pizzaa sitten olla. Mutta ei siitä sen päin siinä sanottu mitään pizzoista, mutta mä keksin itse. Mutta jännä, että kasvisruoka ei kouluissa maistu. Että yli 100 kasvisruokaa poistuu kouluista, kun ei maistu. Mä en tiedä mikä siinä, että ei maistu. Mä en voi käsittää. Kyllä kasvisruoka on terveellisempää. Terveellistä ja hyvää. Mutta ei siitä ruokaa kasvisruoasta sen enempää, vaan tämä oli tärkeämpi juttu tämä, kun olin äsken ottamassa kahvia ja huomasin, että älykellossa piippaa. Rupesin kattoon, että älykellossa piippaa. Ja sitten mä huomasin, että matkahuolto lähestyy minua taas jälleen kerran. Matkahuolto lähestyy tänään. Sinun on saapunut lähetys. Ja se on taas sieltä fiksu ruoka, mistä noi edellisetkin tuli. Fiksu ruoka. Ja sieltä, mistä tuli noi edellisetkin, noi kurpitsan siemenet tuli fiksu ruoalta. Nyt sieltä on tulossa toinen pakettilähetys. Ja se tulee maanantaina. 15.4. 9.30-12.30 tulee taas joku iso lähetys. Joo, sieltä taas tulee jotain. Jotain sieltä taas tulee, että en tiedä mitä tulee, mutta sellaista. Mut joo, semmoista. Katsotaan, mitähän sieltä taas tulee, että tuleeko taas kurpitsan siemeniä vai mitä hittoa, tai pilttiruokaa vai mitä hittoa sieltä tulee sitten. Näin se nyt vaan menee, mutta joo. Mutta, että semmoista. Mut ei mitään, katsellaan taas tästä sitten tätä päivää sitten Joo, mä tossa jo kartoittelin, ei mä sano yhtään mitään, ei kun sanonpas yhden jutun, mä sanon, se on yksi juttu, mitä mä, tossa vaan kysyt yksi juttu, niin mä kartoitin kännykän sitä, montako päivitystä kännyköihin tulee, niin Samsungilla on se 3 Android-päivitystä ja 4 vuotta tietoturvapäivityksiä muistaakseni näin, ja sitten Honor puhelimissa, Magic U6:ssa ja tai Magic U Lite ja Honor 90:ssä niissä on 2 vuotta tietoturvapäivityksiä ja 3 vuotta 2 vuotta Android-versioita, 2 Android-versio ja 3 vuotta tietoturvapäivityksiä, 3 vuotta. Näin se menee. Molemmissa oli saman verran. Noin. Ja sitten mä nopeasti katon yhden jutun tästä nopeasti. Sitten mä katon täältä. Mikäs tää oli? Joo. Sitten mä otan täältä nopeasti ton
Onko se tota, ei ku, toi oli väärä. Tossa noin. Joo. Otan sen tosta, eli joo, 2 Android-versioa sekä 3 vuotta tietoturvapäivityksiä, joo. Sitten mä katoin jossakin, mä katoin sen, missä mä sen katoin. Mä menen nopeasti tonne. Mä katon nopeasti. Mä en osaa tästä. Tää ei ole paasaamista, mä vaan sanon nopeasti. Mä nopeasti vaan katson tän systeemin. Puhelimet nopeasti tosta. Edullisin versio. Toi on tilapäisesti loppu toi 1, mä en ota sitä, mä otan vaan tohon. Tosta ton ja sitten mä otan ton Nord, ton OnePlus Nord 5G tohon. Mä kysyn vaan yhtä juttua sitä. Sitten mä otan ton liten tohon. Mulla oli vain yksi juttu, mitä mä ajattelin kysyä. Niin, tässä. Sitten mä otan ton nopeasti ton. Toi Powerin IP-luokitus on ihan huippu. Powerin IP-luokitus on huippu. Eli tota, tässä litessä on nyt 5 IP-vitonen, eli se tarkoittaa suojattu pöltä, mutta ei täydellisesti. Ei päästä laitteeseen sisään muodostumaan haitallisia kertymiä. Sitten on toi vitoskohta. Sitten tota kolmonen tarkoittaa näin, että suojaus korkeintaan, suojaus kun on 1/3 asti, niin sitten toi suojaus pystysuoraan tai 15 asteen kolmassa tippuvaa vettä pystysuoraan tai 15 asteen kolmassa tulevaa tippuvaa vettä. Sitten tää kolmoskohta, mikä tässä oli toi, että vitonen ja kolmonen, niin toi vitonen, kolmonen on suojaus korkeintaan 60 asteen kulmassa satavaa vettä vastaan. 60 astetta satavaa vettä vastaan. Tai sitten toi, että jos niin kuin sataa tällainen, jos ulkona sataa vettä, niin se ei hätkähdä siitä. Tämä puhelin ei hätkähdä siitä, jos ulkona sataa. Niin mä voin vähän paremmin ulkona, niin kuin sateessa, jos ulkona sataa, niin mä voin ottaa kuvia sateessa sillä, että se ei niin hätkähdä ihan siitä, jos sataa vettä tietystä asteesta, niin se ei hätkähdä heti tämä puhelin, kun tässä on ihan, tämä ei ole täydellinen vesisuojattu, ei ole täydellinen, kestää jatkuma, kestää korkeintaan 30 minuuttia veden alla, alle metrin syvyydestä tai 8, kestää jatkuvaa opotuksen veteen yli metrin syvyyteen, niin ei ihan ole sitä, ei ole ihan tota, ei ole tota nelosta suojattu, suojaus roiskumalta vedeltä, että jos vesi roiskuu, niin ei ole suojattu siltä. Tai suojaus joka suunnasta tulevalta vesisuihkulta. Ei ole vitosta, mutta kolmonen on. Se on ihan ok. 90-pisessä ei ole mitään suojausta, mutta tämä siitä, ei sitä sen enempää. Niin, tämä oli, ja sitten tässä, sitten mä katson yhden jutun nopeasti. Yksi juttu mun piti vielä sanoa, tota, piti vielä katsoa. Joo, 90 on 6.7 näyttö, 90 on 6.7 näyttö, ei siitä sen enempää. Tuossa lite-versiossa on 6.78 näyttö, ja näytön tarkkuus, tässä näytön tarkkuus on nyt 1.5K tarkkuus, sama kuin tabletissa on toi 1.5K niin kuin toi tarkkuus. Honorissa ei tiedä, onko siinä tota samaa tarkkuutta. Mutta ei siitä, en lähde siitä sen enempää sanon. Se on asia loppuun käsitelty, mutta tästä mun piti lähteä kysymään, kun tää OnePlus Nord 3, niin onko OnePlus Nord 3 hyvä puhelin? Onko se hyvä? Onko se hyvä?
No kun sen hinta olisi nyt 8 gigaa muistia, 128 gigaa, olisi 349. Mutta 16 gigaa, 16 gigan, 256 gigaa, sitä ei saa. Nyt se on loppuun myyty. Nyt ton saiston 8 gigan, 128 gigan tallennustilan, niin se... Se nyt olisi tuossa listalla. Kun mä otan tosta ton. Kun mä liitän tänne tän yhden jutun nopeasti näin. OnePlus Nord 100. OnePlus Nord 100. Niin. Kun siitä on aikaa, kun mä hommasin äitelle ton OnePlus Nord 100. Siitä on aikaa, kun se oli tarjouksessa. Oliko se 130? 130 se mun mielestä oli silloin tarjouksessa, kun mä ostin sen. Niin nyt mä mietin, että päivittäisin puhelimen OnePlus Nord 3C, jos se on hyvä. Niin kannattaako päivittää? Kysynpähän vaan. Mut joo, ei siitä sen enempää. Mä en itselle sit, toi OnePlus Nord 3 5G ei tule itselle. Mutta ei siitä sen enempää, niin asia on nyt taputeltu. Mitäs täällä tapahtuu? Hei. Täällä on joku juttu. Tässä lukee joku juttu täällä nyt on tässä. Mitäs täällä tapahtuu? Tätä pitää ihmetellä nytte. Ei tää voi pitää paikkansa. Ei se pidä. Mä en usko, että tää pitää paikkansa. Tässä on 4 kuukautta sitten on tullut video. No tässä on sanottu, että Days Gone 2 olisi tässä, mutta en mä usko. Mä en usko, että tulee. Mä en nyt tohon luota, mutta ei sitä sen enempää niin tota... Mut joo, ei tässä nyt mitään kauheasti. Kaikki on nyt ihan 5/5 ja tota... Semmosta, mut ei mitään, niin tota... Katsotaan tästä sitten, miten tää päivä tästä etenee sitten ja tota... Niin joo, verenpaineet oli nyt mitattu ja... Tästä mä yrittäisin nyt sitten... Saada noita, pitäis miettiä noita, mihin noita kurpitsan siemeniä nyt sais laitettua. Niin pitäis miettiä, että mihin mä saan kurpitsan siemenet laitettua, kun niitä on tossa nyt jonkun verran vielä laatikoissa. Laatikoissa tuolla on, tuolla laatikoita ton verran. Tossa laatikossa on 1 kurpitsan siemenen, tossa alalaatikossa on 5 kappaletta, tossa on 5 kappaletta, eli 10 kappaletta. Ja tossa laatikossa on 15. Ja tossa on 16. Eli 16 kurpitsan siemen niin kun salaattia on 16 kappaletta. Ja niissä on päiväys perjantaille. Eli perjantaille on päiväys. Oho! Käynnistä tietokone uudelleen nyt. Täällä olisi tulossa. Tietoturvapäivi. Kumulatiivitet päivitysjärjestelmä Windows 10 versioon odottaa täällä. Käynnistä tietokone uudelleen, mutta nyt ei voi käynnistellä tietokonetta uudelleen. Mun on justiin katselut menossa, täytyy sitten myöhemmin käynnistellä tietokone uudelleen. Täällä on, tulee päivityksiä. Mutta joo. Siitä ei voinut suorittaa loppuun. Jotain päivitystä ei voinut suorittaa loppuun, mutta näin. Mut joo, katsotaan minkälainen päivä tässä tulee tästä keskiviikosta. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja mukavaa keskiviikkoa. Ja täytyy nyt toivoa sitten, että ei kauheasti tänään tulisi ukkosta ja vettä. Mutta ei se mitään, jos sataa, niin katsotaan mitä sitten tapahtuu, jos sataa. Mutta ei mitään, ei odota ressiä siitä, että sataako ulkona, niin ei odota siitä sillä, että ei ruveta harvittelemaan, että rupeaa sataan, kun se, että... Antaa veden tulla, jos tulee, ja ei sitten mennään sen mukaan, mikä on tilanne.
katsellaan. Ei muuta kuin oikein mukavaa. Ja mukavaa niin kuin keskiviikkoa kaikille. Katsellaan, miten tästä mennään. Kyllä tästä päivästäkin varmaan ihan hyvä tulee näihin kuviin ja tunnelmiin. Oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille. Kiitos, näkee.